Heippa kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä kelasin kuvaa teille vähän tällaisen niinku life update -tyylisen videon, eli siis ihan vaan niinku puhua pälpättää siitä, miten mulla menee. Vaikka mäkin teen tosi silleen erilaista sisältöä vähän laidasta laitaan monipuolisesti, niin musta tuntuu, että ette silti tiedä ihan tarkalleen, että mitä mun elämässä tapahtuu ja mitä mulle kuuluu. Ja tän videon tarkoituksena on muuttaa tää asia ja avata vähän Tuure Boeliuksen sielun maisemaa. Jos aloitetaan ihan vaikka tästä hetkestä, että mitä mulle kuuluu, niin mulle kuuluu oikeastaan aika hyvää. Kesä on parhaillaan menossa, aurinko paistaa, linnut laulaa ja mä tein tänään uusia hankintoja. Mä ostin muun muassa uuden mikrofonin. Kyllä, mä vihdoin tein sen. Siis mä oon saanut tässä lähiaikoina niin paljon. Niinku aivan liikaa kommentteja siitä, että miksi mun videoista ei kuulu mitään, miksi mun äänenlaatu näissä videoissa on niin huono. Se on johtunut siitä, että mä oon paskonut mun vanhan mikrofonin, enkä ollut saanut aikaisemmin ostaa uutta, mutta nyt mulla on uusi mikrofoni ja kaiken pitäisi olla paremmin. Niin kuin mä tuossa videon alussa sanoin, mä tulin just Maltalta, oli ihan superkiva kielimatka. Tutustuin siellä tosi paljon ihania uusia ihmisiä ja oikeastaan käteen jäi vaan silleen superhyvä fiilis. Mutta mun käteen jäi myös jotain muuta. Nimittäin tämä. Meikäläinen siis päätti ottaa tämmösen hienon henna-tatuoinnin siellä Maltalla. Siitä tuli niin järkyttävää, että mä vaan halusin siitä yksinkertaisesti todella nopeasti eroon. Mitäs mä sitten päätinkään tehdä? Mä päätin raapia sitä. Et jospa tää väri vaikka tästä lähtis. Ja raavin niin kauan, että mun käsi oli aivan vereslihalla ja nyt se täyttää täältä. Mites meni noin niinku omasta mielestä, Tuure? No, elämä jatkuu. Tää kesä on ollut mulle tosi silleen erityinen. Ja voisi oikeasti sanoa, että mun tähän asti sen lyhyen elämäni paras kesä. Kesä starttasi sillä, mä sain 9. luokan päättötodistuksen, muutin Helsinkiin omaan kämppään, aloitin itsenäistymisen, mä oon pärjännyt täällä ihan superhyvin. Musta tuntuu, että tää kesä oli niinku mun elämäni alkamisen ensi askeleet. Oh, vittu mikä klisee, mä en enää ikinä halua sanoa tolle. Jotenkin tuntuu siltä, että nyt se elämä alkaa. Mä olin tänä kesänä mun ekoilla isoilla festareilla Ruisrockissa. Se viikonloppu oli ihan hullu. Ja jotenkin kun pääsi semmoseen festaritunnelmaan, niin niinku jotenkin olisi tosi sääli päästää siitä irti. Mut tietysti mitä? Weekendit. Weekend-festivaalit. Täältä tullaan. Mä oon weekendeistä ihan superfiiliksissä, koska siellä esiintyy Bebe Rexha. Beben musiikki iskee muhun jotenkin aivan täysille ja samoin Chainsmokers. Mä en ihan oikeesti jaksa niinku odottaa, että mä näen ne. Jos sä oot tullut weekendeille, niin kommentoi tonne alas jotain ja jos näet mua siellä, niin tule ehdottomasti moikkaa vaan. Siitä tulee niin siistiä. Vaikka tää kesä alkaakin oikeesti ole jo aika loppusuoralla, ollaan elokuun puolella, viimeinen kesäkuukausi, niin tapahtuu vielä oikeesti niin siistejä juttuja. Nyt vähän musiikkiuutisia. Mä kerroin teille tän vuoden alussa, että mä sain levydiilin ja sen jälkeen mä oon oikeesti ollut aika hiljaa. Te ootte vaan nähnyt Snapista, Instagramista, videoilta, että mä käyn studiolla. Että mä silleen niinku kuitenkin teen jotain, mutta mitään konkreettista kuunneltavaa ei ole vielä tullut. Se mitä mä voin nyt paljastaa teille, se mitä te kaikki ootte odottanut, osa ehkä pelännyt, on tiettekö te lähempänä kuin te. Uskottekaan. Mä puhuin äsken mun ekasta sinkusta. Vaikka mä oon nyt pelkästään haipannut mun fiilistä ja sitä, miten hyvin kaikki on, niin tän kesän aikana on myös ollut aika raskaita juttuja. Ainakin yksi semmonen, niinku, mistä mä en ihan hirveästi halua puhua, koska se on aika henkilökohtainen juttu. Mutta joku ehkä muistaa, mä joku pari-kolme kuukautta sitten laitoin mun snappiin sellaisia niin kuin epäselväksi jättäviä snappeja liittyen syöpään ja niin kuin kuoleman pelkoja tällaiseen. Eräälle mulle todella läheiselle ihmiselle todettiin syöpä ja se leikattiin jokunen viikko sitten ja se stressasi aika paljon, vaikutti niin kuin väistämättä tietysti mielentilaa ja silleen niin kuin oli pelkoa siitä, että menettää sen toisen ihmisen. Mutta kuitenkin nyt näyttää siltä, että selvittiin pelkällä säikähdyksellä. Leikkaus meni hyvin, kaikki meni hyvin ja nyt kaikki näyttäisi siltä, että kaikki olisi hyvin. Anteeksi, vaan kuin joku pieni porsas. Siis tää kämpäs leijailee nyt varmaan 100 kärpästä. Musta tuntuu, että ne on nää valot. Että ne jotenkin tulee tietysti niinku valoa kohti. Mulla ei oikeastaan enää ole mitään sanottavaa.
tuli aika tyhjentävästi sanottua kaikki semmoiset jutut, mitä nyt tälleen päällimmäisenä pyörii mielessä. Ja se oli oikeastaan tämän videon tarkoitus. Toivottavasti sulle tuli semmonen fiilis, että sä nyt tiedät musta ja mun elämästä vähän enemmän. Tässä on tulossa isoja juttuja, joten pysy linjoilla. Nyt sun ei enää oikeastaan tarvitse tehdä mitään muuta kuin tykkää tästä videosta, tilaa mun kanava, ottaa mun somet haltuun, linkit löytyy tuolta kuvauksesta. Ja me nähdään tuttuun tapaan seuraavassa videossa. Se ois moikka! Ai niin, yksi juttu unohtu sanoa. Mä katsoin tossa viime yönä kaikki Illuminati- ja salaliittoteoria-videoita. Ja olen niinku aivan paniikissa tällä hetkellä. Mä en halua sammuttaa näitä valoja, koska kauhean niinku pelko koko vasolle. Joten jos joku tietää, miten niinku saada tällaiset ajatukset pois päästä, niin kommentoikaa alas. Auttakaa mua.